Jokerit on saavuttanut jo kauden ensimmäisen pystinsä. Helsingin uutisten lukijat ovat valinneet Jokerit vuoden helsinkiläiseksi. Perustavasta mainittiin muun muassa, kuinka Jokerit on tehnyt Helsinkiä tunnetuksi maailmalla. Äänestyksessä Jokerit sai joka kolmannen äänen. Jokerit valitaan maantaina kiitos Katsala, paljon jakaa Helsingin uutisten päätoimittaja Sakari Nukkonen ja vastaustaa Jokereiden kapteeni Niko Kapanen. Arvoisa yleisö, Jokerit vuoden! Arvoisa yleisö, olkaa kuulemaan Venäjän ja Suomen kansan hymnit. Ladies and gentlemen, would you please rise for the national anthems of Russia and Finland? Alexei Belov, viinituomari Kutta Lainsberg.